Nyt me leikitään. Nyt me on tehdä tämmönen video, kun me ollaan mummin pihalla. Mä voin tehdä esittelyvideo. Kuvaat sä mummia? Joo. Voi näyttää. Tässä on tää pieni kukkula. Tuolla on tommonen mökki pieni. Tuolla on tuolla jumalattomaa. Tuossa on jotain näitä. Tuossa on tämä keino. Tuolla on just tämmöistä pihaudota. Tämmöistä paikkaahan tää. Oletko nähdä mitä tuolla? Nyt me mennään sinne. Ja tommonen tuossa on ne luotti. Katsotaan. Täällä on tämmönen. Tuolla on pieni luoti. No! Okei, mä oon täällä auton luona. Tuossa on mummin auto. Ja tuolla takana on meidän. Me ei asuta tässä, mutta tässä asuu mun mummi. Tuolla on mun äiti tuolla kuppulan päällä kävelee. Ja se näyttää zombille. Mä tulin tänne jo. Upsis! Astuin maatoukan päälle. Tai semmosen mustan toukan päälle. Hoi hoi. Hoi hoi hoi. Hui hui hui. Raportpedia! Täällä on aina kun on mörköisiä raportperilla. Joo. Eikö sä ole lukenut? Ei. Kato. Tiedätkö, jos mummo tekee näistä pikabetonia laittaa ja verkkoja valaa tästä, niin mun pitää tehdä monta kertaa. No miten tästä voi kiisseli tehdä sitten, jos on myrkyllistä? Siis nuo lehdet on myrkyllisiä, ei ne varret ole. Varsistahan ne tehdään. Ihme. Tässä oli yksi juttu, mä voin lehdet. Joo. Kun yksi mies on. Äiti, onko sä ikinä mennyt tästä? Ai olet. Wow. Mä menen takaperin vaan.